Tänne mulla on teille uutta XP glitch-videoita, jos haluatte saada näitä leveleitä mahdollisimman nopeasti Fortniteen. Esimerkiksi just avaamaan näitä Battle Passin tierejä, jos on vähän vaikeuksia, näkyy joku tosi mahtavasti, niin haluatte saada näitä B-buksia, niin tää video tulee auttamaan ehdottomasti teitä. Muuten tässä kanssa on näitä kaikenlaisia bonustyylejä, joista myöskin on tulossa näitä salaisia kultaisia tyylejä, jotka on oikeasti sikamakeen näköisiä. Mä ainakin itse haluan totta kai näitä tästä unlockata, koska niin kuin sanottu, ne on sikamahtavan näköisiä. Tää video myöskin ollaan toteutettu kaupallisesti yhteistyössä NordVPN:n kanssa. Lisää info NordVPN:stä vähän myöhemmin tämän videon aikana. Sekä kanssa käykää pistämässä mun supportikoodia karkimassa tänne Fortnite-shoppiin sen rakennan kuin Metti Fortnite. Vaikka niitä on nostaiskaan, näkyy aina kun jengiä tuota koodia niitä shoppiin päivittäin käy laittamassa. Arvostaisi todella paljon. Käy myös pistämässä koodia tuonne Fortnite-shoppiin. Eikä mennä itse tämän videon pari ja katsotaan, että mitä nämä XP-glitsit oikein on. Tässä antaa aivan ensimmäisen XP-mapin koodi. Tämä ei vielä ole se kaikista paras, toi toka itse asiassa on se kaikista paras, mutta aloitetaan kuitenkin tällä ja katsotaan, että mitä tässä mapissa pitää tehdä, että sä pystytään expaa saamaan. Ja kun sä sitten oot täällä mapissa, niin sä haluat mennä suoraan tänne XP Shop-nappulan luokse nimensä mukaisesti. XPtä tosiaankin täällä ollaan hakemassa ja sun pitää teleportaa tänne. Käytännössä, mitä ikinä sä melkein teet täällä mapissa, niin sä tuut saamaan tätä expaa. Tapaksa sitten näitä potteja, tapaksa näitä kanoja, niin sä tuut saamaan tätä expaa. Mä oon glitsannut tässä nyt jonkin verran, että mä en enää, niin kun mulla ei enää tuo XP pop-up tuohon tuu. Mutta esimerkiksi just tää, kun mä saan noista kanoista näitä ihmeen juttuja, näitä kolikoita, ja pystyn ostamaan niiden kautta kanssa tää expaa tässä mapissa. Tai mä pystyn esimerkiksi tuhoamaan tää sängyn, josta kanssa saa tätä expaa aika paljon. Tuotaan tää sänky tästä, ja siitä tosiaan, niin kuin sanottu, sitä expaa saisi aika paljon. Kerrotaan muutama tämmönen kolikko tästä. Toi seuraava mappi on käytännössä niin kuin paljon parannettu versio tästä mapista, joten mä välttämättä suosittelisin, että tulee ehkä tähän mappiin, vaan nimenomaan tuon kakkosmappiin, koska se on oikeasti ihan sairaan hullu tähän expaan saamiseen. Me tarvitaan vielä pari tämmöistä kolikkoa näistä kanoista, ja sieltä nyt meillä on 100 tuossa tallessa. Ja niin kuin sanottu, mitä enemmän sulla on kolikoita, sitä enemmän sä pystyt expaa tuosta saamaan. Ostaa tuosta toi, niin kuin sanottu, mulla ei toi pop-up toista tuu, mutta normaalisti pitäisi tulla. Tässä on kuitenkin hyvä puoli se, että tässä on tää XP, niin huone tavallaan, että kun sä oot tässä, niin sä saisit myöskin tästä normaalisti expaa, tai aina sitä 10 minuutin välein, kun sä oot täällä mapissa, niin sä pystyt normaalisti myöskin kleimaamaan tota ase expaa tosta. Ja sitten jos haluat vaihtoa, siis jostain niillä kolikoilla, mitä noista kanoista saa, näitä pyssää, niin sekin toimii. Mutta eikä mene tuon tokaan mappiin kuitenkin, josta saa vielä paljon enemmän expaa, ja se ainakin niinku satavarmana myöskin toimii tästä, ja se on niinku sanottu paljon parannettu versio tästä mapista. Mutta ennen kuin mennään vielä tuohon seuraavaan XP-glitchiin, niin puhutaan hetki tästä NordVPN:stä, joka on sponsoroinut tämän videon. Jos sä et käytä yhtään mitään VPN:ää, niin sun nettiliikenne näkyy aika monille ja susta pystytään näkemään aika paljon yksityisyystietoa. Esimerkiksi sun netin tarjoaja näkee kaiken, DNA, Elisa, tämmöiset tästä, vaikka sä selaisit nettiä esimerkiksi incognito-tilassa. Mutta koska NordVPN ei pidä mitään logeja itsellään, niin kukaan ei pysty tavallaan seuraamaan tätä sun tekemisiä netissä, eikä Nordi myöskään itsellensä tätä on sitten tallentamassa. Mikä parasta, tässä voit myöskin katsoa esimerkiksi Amerikan Netflixin, jossa on lähes tuplasti isompi valikoima kuin Suomen Netflixissä. Mulla ainakin on käynyt useasti silleen, että tuntuu, että ei ole mitään katseltavaa. Pistän VPN:n päälle ja sitten siellä onkin vaikka mitä katseltavaa. Myös tässä on tosi mahtava ominaisuus, joka estää mainoksia. Esimerkiksi jos sä oot selaamassa YouTubeen, meet vaikka Leva-video, siellä näkyy 10 mainosta normaalisti, niin NordVPN:n avulla sä et näe yhtään näitä mainoksia. Ja NordVPN:n kanssa pystyy saman puhelimelle, joka on tosi mahtava juttu. Ja myöskin kun mä pelasin NordVPN päällä, koska tää on niin sairaan nopea VPN, huomattavasti nopeampi kuin muut vaihtoehtoiset VPN, niin tää ei myöskään vaikuttanut ainakaan mun pingiin ollenkaan. Eli pysty pelaamaan tosi hyvin, ei tarvitse koko ajan pistää niinku pois päältä päälle pois, vaan niinku sä voit jättää tän koko ajan vaan runnaamaan, et nää mainoksia, kukaan ei näe mitään sun tekemisiä, ei vaikuta pingiin. Pystyn ehdottomasti suosittelemaan tätä itse, ja jos sä kiinnostuit, niin käy ihmeessä tsekkaamassa toi NordVPN:n tarjous tuosta kuvauksen linkin, ja pystyt tosiaankin kanssa hommaa tämän NordVPN:n alennettuun hintaan. Jos kiinnostuit, niin käy ihmeessä tsekkaamassa toi. Tässä näytetään tokamapin koodin, ja niin kuin sanottu, tää on oikeasti ihan hullu tähän XPC, eli eiköhän hypätä tänne. Eikä juttu, jota sä haluat tässä mapissa tehdä, kun sä tänne spavnaat, on mennä tänne XP-shoppiin. Eli keskelle mappia juokset vaan ja sitten sä löydät tän nappulan. Teleportaa tänne XP-shoppiin ja käytännössä mitä ikinä sä teet täällä antaa sulle tosi paljon tää expaa, että sä pystyt saamaan just tää leveliä mahdollisimman nopeasti tää Fortniteen. Esimerkiksi just tää, kun sä tapat näitä potteja tästä, niin sä tuut saamaan näistä jo nyt niin kuin jonkin verran tätä expaa. Myös jos sä tapat näitä kanoja, sä saat niistä expaa. Itse asiassa sä pystyt kanssa ottamaan tämmösen kanan kantoon ja mennä pois täältä XP-huoneesta. Ja kun sä tapat sen sitten täällä, niin sä saat vieläkin
enemmän tota expaa, mistä mä nyt heitän ton kanan tohon noin ja ammutaan yksi tommonen ja jäi. 1600 expaa tosta yhdestä taposta, okei. Nyt vaan takaisin tänne XP-shoppiin, jos haluat tehdä niinku tätä enemmän niinku tapat noita kanoja vuorotelle, niin sekin totta kai onnistuu. Ja niinku sanottu, botista joka ikisestä saat tota expaa esimerkiksi. Toinen tapa saada expaa on, että sä pystyt kalastamaan tästä noita kaloja tai sitten niinku tätä raksaa. Ja sä pystyt tota raksaa sitten vaihtamaan esimerkiksi tuohon expaan kanssa. Otetaan toi raksapalikka tosta nyt talteen. Me tarvitaan 10 näitä puupaloja tosta, niin kalastetaan tosta muutama puupalikka vielä lisää. Ja joka kerta kun kalastaa tästä, niin sä myöskin saat tota expaa tohon kanssa. Kelpaahan se. Meillä on nyt 3. Me tarvitaan vielä muutama, niin voidaan käydä ostaa tota expaa kanssa. Otetaan tosta vielä yksi pala, ja kun meillä on 10 palaa tätä expaa, niin sä pystyt ostamaan tätä niinku medium expaa, iso expaa, tosi iso expaa, tai sitten ihan sika paljon tätä expaa, mutta se maksaa ton 10 puuta. Mutta ostetaan tästä niinku 10 puulla, tai niinku mitä toi maksu 100 sen, ostetaan tässä 10 puulla, ja siitä mä sain 5500 expaa muutaman sekunnin työllä. Ja kanssa, jos sä tapat noita kanoja, sä saat näitä ihme mitä kolikoita nyt onkaan tästä maasta. Sieltä niinku 5 kolikkoa, taas 5 kolikkoa. Mulla näkyy nimenomaan tuossa puumäärän vieressä, mutta mä sain 30 kolikkoa tohon. Ja sä pystyt silläkin ostamaan nimenomaan tätä expaa. Me tarvitaan 100 kaiken kaikkiaan. Tapataan lisää vähän näitä kanoja tästä, niin me saadaan vielä aavistuksen verran enemmän näitä kolikoita. Käyhän se koko ajan tässä, kun ne tappaa, niin mä myöskin saan expaa tälleen normaalisti. Otetaan vielä pari kanaa, ja nyt meillä on 100 tuossa taulussa. Käydään ostaa tää, ja katsotaan, että kuinka paljon me saadaan tästä tätä expaa. Puusta me saatiin 5500, tästä me saatiin 2000, eli ehkä toi puujuttu on vielä aavistuksen verran nopeampi. Mutta sä pystyt kanssa afkaamaan täällä mapissa, että sä saat tuota expaa, ja 10 minuutin välein sä pystyt kanssa hittaamaan tätä nappulaa. Mulla menee vielä pari minuuttia, ennen kuin mä pystyn sitä hittaamaan. Mä saan kanssa tuhottua noita sänkyjä tuosta hetken kuluttua. Kun mä tuhoan tän tästä nyt ekana, niin mä saan kanssa siitä tuota expaa. Täällä on 10 000 HP:tä, mutta katsotaan sitä ja katsotaan, että kuinka paljon me tästä oikein napataan. Tän 10 minuuttisen XP-nappulan lisäksi kanssa automaattisesti, kun sä oot aina ollut täällä mapissa 10 minuuttia, ja sä oot kanssa siitä tuota expaa. Sänky siitä tuhottu, ja me saatiin siitä kanssa 5000 expaa, ja seuraava pystyy hakkaamaan nyt 15 sekunnin kuluttua. Käytännössä niin kuin sanottu, mitä ikinä sä tuut tekemään tässä mapissa, niin sä saat tätä expaa. Tai jos haluat vaan tulla tänne niin kuin afkaamaan, niin sä voit kanssa senkin tehdä ja saada tota expaa. Et jos sä menet, pitää mennä vaikka syömään, niin sä pystyt tässä vaan saamaan. Tästä ei saa niin kuin niin älyttömän paljon tätä expaa, mutta tää on just hyvä, että jos et saa just koneen ääressä tai muuta, niin sä saat aina 5 sekunnin välein ainakin jonkin verran tota expaa. Lisäksi jos sä tapat näitä botteja tästä, niin kannattaa just tähätä tuohon päähän, ja se riippuu, että kuinka paljon sä oot jo saanut siinä kyseisenä päivänä tätä expaa. Kuinka paljon sä tulet saamaan näiden bottien tappamisesta tätä expaa, koska sä pystyt saamaan niinku todella paljonkin, jos et sä oot pelannut sitä edellisenä päivänä tota kreatiivee, eli suosittelin ehdottomasti sitä myös. Sillä aikaa kun mä ootan, että toi nappula tosta tulee, niin käydään ostaa vähän lisää tätä expaa näillä kolikoilla. Sä pystyt saamaan sika paljon tätä expaa, mutta jos te haluatte nähdä sen taktiikan, että miten joku tyyppi on jo levelillä 450 ilman edes tämmösiä XP-klitsejä, niinku tämmönen ihan hullu salainen strätti, niinku tavallaan legitti strätti, minkä pystyy tekemään just yksin tai kavereitten kanssa, niin näyttää sekaan sitä videon lopussa. Se on oikein ihan hullu. Täällä se meikä mä oon varmannut. Mulla on nyt 1000 näitä ihme palikoita. Ostetaan tää ja katsotaan paljon tästä oikein tulee. Okei, anna mulle. No okei, 8000. No otetaan se tosta nyt. Tuli niinku minuutissa toi 8000. Mut nyt mä pystyn hittaamaan tää XP-nappulan kanssa ja saamaan tästä lisää. Ja mennään tuohon seuraavaan mappiin. Mutta ennen sitä nopeasti vielä toi tosta talteen, ja siitä me saatiin 6500 expaa kanssa. Eli sä pystyt saamaan täällä aivan älyttömän nopeasti expaa, mutta eikä mene tuon seuraavaan mappiin. Seuraavan mapin koodi on tää tässä, ja tää on varmaan yksi helpoimmista XP-mapeista, mitä niinku ikinä on ollut olemassa. Kun sä oot täällä mapissa, niin ainoa mitä sun pitää tehdä on hypätä tämän jutun päälle tähän ja katsoa taivaalle, kunhan noin 10 sekunnin seinät tosta mennyt pois. Mutta sä pystyt painamaan tätä Secret Room XP-juttua, ja se olisi tarvinnut odottaa tota. Ja nyt yhtäkkiä mä vaan alan saamaan tätä expaa koko ajan. Mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään, ja mä saan koko ajan expaa enemmän ja enemmän. Sä voit vaan niinku jättää pelin tyyli afkaamaan tähän. Totta kai mitä kauemmin sä oot tässä, niin sitä vähemmän sitä alat loppupeleissä saamatta expaa. Mutta niin kuin näkyy, niin siis sun ei tarvitse yhtään mitään, saa tosi hyvän määrän tuota expaa. Eikä mene tuohon seuraavaan mappiin. Kaikista yksinkertaisesti kuitenkin varmaan toi äskenen. Ennen kuin mä näytän tämän tyypin taktiikan, joka on level 450, niin katsotaan tää XP-mappi tästä vielä. Eli tossa toi koodi ja ladataan tänne. Kun sä sitten spavnaat tähän mappiin, niin sä haluut katsoa taakse ja mennä tänne nurkkaan. Sä ei tarvitse välittää edes mistään muistutuista ollenkaan, mutta mene tänne nurkkaan ja täällä on tämmönen salainen nappula, joka sanoo,
klikkaat siitä, jonka jälkeen sä nyt alkaisit saamaan tää expaa. Koska mä oon tehnyt näitä glitchejä jonkin verran, niin mulla on tullut tää päivä limitti tähän vastaan. Ja koska näitä XP-matseja tässä niinku, tai mappeja patchataan aina vähän peliä, osa niinku toimii, osa ei toimi, niin mä halusin kuitenkin sisällyttää tän tähän tälleen niinku varoiksi, että jos jollain ei toiminut aikaisemmat, niin sitä voi tulla testaamaan vielä tähän. Mut mennään tähän salaseen taktiikkaan, mitä tää loot station käyttää, että se on nyt jo levelillä 450. Eli ensinnäkin tää save word antaa nyt nykyään 2,5 kertaa nopeammin expaa, kun normaali tää Battle Royalen pelaaminen, eli jos tykkää pelata Saved Worldia, haluu levuttaa myös tää Battle Royalen, niin se on todella, todella loistava vaihtoehto. Ja tässä kanssa näkyy tää listaa, että mistä kaikista mapeista sä pystyt saamaan kaikista eniten tätä expaa, kaikista nopeimmin, kaikista tehokkaimmin, jos haluat nimenomaan pelkästään vain ainoastaan tyyli levelittää. Mutta ikävänä puolella tässä on se, että jos sä päätetään Saved Worldin tästä ostaa, eikä sulla oo sitä etukäteen, niin tää maksaa 16 euroa. Tässä tulee mukana myöskin 1500 V-Bucksin back, tää skinni, totta kai Saved Worldi. Mutta tämä ei ole ehkä siihen täysin ideaali ratkaisu useille tyypeille, koska nimenomaan vähän pitää pelata Saved Worldia. Vieläkin parempi tapa itse asiassa, kun tämä Saved World on nimenomaan se, että sä otat 3 kaveria ja meet tekemään tähän Imposters Modeen näitä tehtäviä. Käytännössä sä pystyt tekemään nämä kaikki tehtävät agenttina 5 minuutissa ja sä tuut saamaan siinä ajassa 15-20 000 expaa ja sä pystyt saamaan sitä kautta 200 000 expaa jopa nimenomaan tuossa 1 tunnin aikana. Ja se on nimenomaan se tapa, millä myöskin tämä loot stationi on saanut jonkin verran näistä sen leveleistä. Eli todella, todella tehokas levelittäys, niin kuin tämmöinen niin kuin tapa. Ja nimenomaan sä haluat spavnata agenttina. Jos sulla ei ole 3 kaveria, kenen kanssa menisit pelaamaan tätä Imposter Modea, niin pistä vaikka tuohon näihin kommentteihin sun omaa Epic-nimeä, niin toivotte vaikka lisätä toisianne kavereihin ja saamaan sitä kautta just tälleen niin kuin kavereiden kanssa vähän enemmän tätä expaa, muiden tyyppien kanssa, jotka haluaa just tää levelittää ja saada näitä padabassitieriä vähän avattua nopeammin sun muuta. Ja tää on varmaan se kaikista tehokkain tapa, miten sä pystyt expaa saamaan, vaikka tätäkin ollaan patchattu aikaisemminkin. Muuten käy ihmeessä tsekkaamassa toi NordVPN:n tarjous, linkki löytyy tuosta kuvauksesta. Jos kiinnostuitte siitä, voin itse suositella. On käyttänyt sitä itse vaikka kuinka kauan. Mut hei, toivottavasti tykkäsit myöskin tästä videosta ja tilatkaa kanavassa uusia. Kiitos katsoitte, näkyy ensi kerralla. Moikka!